Tihkusateisella Pullerin nurmella Hämeenlinnassa kohtasivat tänään Hämeenlinnan Huskies sekä Hyvinkäätä sarjakärki Falcons. Falcons aloitti ottelun väkevästi ja se yrittikin heti alussa niin juoksupelejä kuin heittojakin. Tässä heiton koppaa Dan Puha, joka lähtee etenemään vasemmalta laidalta, kunnes pysähtyy Huskiesin tuollaiseen niin sanottuun sandwichiin. Tässä tilanteessa Puha myös loukkaantui. Nopeakimppuinen Puha ei enää pystynyt jatkamaan ottelua, mikä vaikeuttikin Falconsin heittopeliä huomattavasti. Jatkossa nähtiin enemmän tällaisia kuvassa nähtävän tapaisia mylläköitä, ja palloa pyrittiin vain jyräämään tuonne kohti Huskiesin maalia. Nähtiin ottelussa maalejakin. Tässä Pauli Sekki juoksee vasemmalta laidalta pallon maaliin. Falconsin numero 45 otti jo toisen henkilökohtaisen virheensä, minkä takia Huskiesin matka maalille puolitettiin. Kotijoukkue elätteli tässä vaiheessa rynnimismaalin toiveita, mutta äsken maalin tehnyt Sekki koppaa pallon salakavalasti punaisilta pois ja pääsee etenemään jopa 10, 20, 30 jaardia. Taustalla näkyvään mäkihyppymäkeen on mäkiennätyksen hypännyt Matti Nykänen. Falcons käytti usein näin tällaisissa pitkissä potkuissa matalia potkuja, kuten tässä linjamies Anssi Myllymäki muljauttaa päätyyn asti tuollaisen pomppivan, jonka ottaa Huskiesin Jan Juti Pelkonen ja etenee 15, jopa 20 jaardia. Välillä nähtiin jopa hieman tunteiden kuumenemista. Yleensä mylläköissä oli mukana Falconsin Winter sekä joku punapaitaisista Huskies-pelaajista. Epätasaisen ottelun lopussa Falconsin Aleksi Kaitera sekä Karri Piela järjestivät maaleja, ja Falconsilla oli jopa varaa tuhlia potkaisumaaleja. Äskeisestä tilanteesta ei saatu edes laukausta aikaan. Tässä sen sijaan saadaan. Pelirakentaja Winter asettautuu potkaisemaan, mutta ohi menee. Ei maalia. Urheilutapahtuma oli hieno. Sekä Huskies että Falcons ansaitsevat ottelusta kiitokset. Lopputulos oli kutakuinkin 50-0, tai 0-50, jos kotijoukkue mainitaan ensin. Se ei ihan käynyt selville paikalla olleille yleisölle eikä toimittajille, paljonko peli päättyi. Parhaana palkittiin Falconsin Aleksi Kaitera sekä ketterä linjamies Anssi Myllymäki. Allu Parkkila oli polvivaivaisena kotona.